Morjesta. Nyt olisi remmiahri kiinni laittoa vaille valmis. Mä sain tuon aika hyvin nyt suunniteltua tuon kiinnityksen. Eli tähän tulee tommonen silikoniletkun pätkä tuohon vaan ja tästä tulee pieni mutka ylöspäin sitten. 90 asteen mutka ja kaasuläppä tulee sitten siihen ja se jää tonne vähän alemmaksi sitten. Katsotaan se tarkka paikka sitten vähän myöhemmin, mutta näin, niin mä sain tännekin vähän tajottua lisää tilaa. Vähän, mutta kuitenkin, niin sai ton vähän mahutettua sinne paremmin. Tässä on semmonen juttu vaan, että ennen kuin mä tämän voin laittaa kiinni, niin taidon ekana mun pitää ottaa tämä tuonne alas. Sitten sen jälkeen mun pitää ottaa tää kiinnike. Ruuvaa tuo 3 ruuvia tuonne kiinni. Sitten sen jälkeen mä voin tänne ruuvata kiinni. Ja sitten mä just alkaa laittaa ahtoputkea sun muita tänne sitten ja sen kaasuläpään tähän sitten vielä viimeisenä. No joo, katsotaan kohta vähän lisää vielä, että miten tää hoituu. Tää on hyvä, kun tuo mun paketti on ton moottorin levyinen suurin piirtein. Niin aika iso remmiahin kyllä tämmöseen moottoriin, mutta no, katsotaan nyt, miten tää tulee pelittämään. Mulla on nyt liian pienet suuttimet, mä osataan varmasti, kun multa hajosi ne isommat, tai yksi niistä isommista, mutta eiköhän tällä vähän pääse testaamaan. Jatketaan. No niin. Että alkaa näyttää jo aika hyvältä. Eikä mä sain ton kaasuläpäänkin tuonne nyt useamman yrityksen jälkeen. Kyllä sinne meni. Tää ilmanputsari tässä nyt on väliaikainen. Et se ei jää tohon. Mä en vaikka tehdä loppuun sitä vielä, kun mä en tiedä toimiiko tää koko homma edes ylipäätään. Niin se tulee kumminkin tästä. Mä vedän sitten 3 tuman putkeen. Sitten jossain vaiheessa tuonne puskurin taakse. Mutta juu, tämä olisi nyt täällä valmiina. Mä sain tuonkin ajettua jo tässä. Nyt kun tätä pyörittää näin, niin remmihoji ei pyöri mukana. Mutta mä pistin tänne kytkimen. Väliaikaisen kytkimen, mutta kumminkin. Tänne virrat päälle. Näin. Täällä on vilkkua ja kaiken näköistä päällä. Täällä on nyt kytki. Mä painaan sitä nyt. Käänsin sen päälle. Ja nyt. Tadaa. Nyt se pyörii mukana. Eli tämä nyt oli tän se pääidea tästä. Justiin tän remmiahen asennuksessa. Eli mä saan sen kytkimestä päälle ja pois tarvittaessa. Eli nyt mä voin soitellakin vaikka tyhjäkäynnillä niin paljon kuin mua huvittaa. Ilman, että tulee mitään vahinkoa. Ja nyt se pyörii taas vapaasti siellä jo. Juu, tämä on nyt niinku aika lailla tästä. Pitää vielä öljyt vaihtaa. Sitten pitää kiristää nuo. Tästä yläkautta ei saanut kiristettyä noita kiinnityspultteja, niin mun pitää nostaa autoilmaa ja kiristää alakautta ne. Mä vaihan tähän samalla öljyt. Tää oli tosiaan timmiasennus. Tuolla näkyy, ton verran jäi välystä tonne tulipeltiin, niin kuin näkyy, niin
jotain 5 milliä tai jotakin. Ja oli kyllä niin tiukka asennus kuin olla ja voi. Mä laskeskelin, niin tähän meni noin 50 tuntia tähän hommaan. 50 tuntia. Kun siihen vanhaan, minkä mä tein, mä tähän laitoin sen vanhan remmiahtimen, mulla meni siihen ehkä 10 tuntia yhteensä. Niin tähän meni joku 50 tuntia, niin mä kyllä vähän niinku kyseenalaistin jo omaan mielenterveyteen, että onkohan tämä nyt ihan järkevää touhua enää. Mutta no, nyt se on siellä. Kova homma oli, mutta se nyt on siellä. Mutta juu, jatketaan tästä, kun ehditään. Tänne pitää tuo hihna vielä laittaa. Ja mulla ei tähän hihnaa vielä oikein mittaista ole, ja tästähän laturikin vielä puuttuu, mutta jatketaan seuraavaksi sen laturin parissa sitten tämän asentelua. Morjens. Unohdin muuten mainita, kun mä tuota aluetta tosta siistin, niin piti samalla siirtää tämmöstä jarruja ja alipaineletkua, niin jarrutehostimen, niin täällähän oli reikä sitten. Niin mä ihmettelinkin, että oli jarru ollut vähän omituinen, että jos joutui pari kertaa vaikka nopeasti jarruttamaan, niin se toinen kerta oli paljon tehottomamman oloinen. Niin no tosta reiästähän se johtuu. No tulipahan tämäkin sitten nyt vaihdettua. Samalla kertaa siihen tuli. En tiedä näkyykö sitä edes täältä, mutta tommonen vähän paksumpi letku menee tuonne immuusariin. Juu, eipä sitten muuten.